What the fuck, man? Tommonen tyyppi, joka oikeesti on töissä, niin se sitten palautetaan, eikä tommosia elintasopakolaisia. Siis toi olis semmonen, joka olis kerrankin tuonut Suomeen jotain. Mut jos sä puukotat Turussa viattomia ihmisiä, niin silloin saadaan pysyä maassa. Hyvä Suomi, rakennusmiehillä vähemmän ihmisoikeuksia kuin puukottajilla. Että jee, tällä tavalla se Suomi pelastetaan. Ja sitten kaikki tällaiset protestoinnit tulkitaan vihapuheeksi. Hienoa. Upeeta. Tehdään Suomesta sitten dystopia. Eikö Suomea nimenomaan pitänyt auttaa sillä tavalla, että tänne tulisi työtä tekeviä maahanmuuttajia? Mitä niinku vitun saatana helvetti oikeesti? Ja tää palautettiin takaisin ihan vaan sen takia, että se ilmoittautui poliisille. Sillä oli vittu työvaatteet ja kaikki ja vaimot ja ihan siis kaikki mitä suomalainenkin voi toivoa ja sitten tosta noin vaan heitetään takaisin Somaliaan. Mitä vitun helvettiä? Miksei tämmöisille kunnon kansalaisille myönnetä oleskelulupia? Saati sitten kansalaisuutta. Miten te päättäjät kuvittelette vähentävänne vihapuhetta sillä, että heitätte kunnon työläiset pois maasta ja sitten pidätte maassa tämmöiset Turun puukottajat? Miten tämä logiikka toimii? Mä en voi tajuta. Onks näillä päätöksiä tekevillä joku saatanan fetisismi jotain massamurhia kohtaan? Mistä tämä logiikka tulee? Useita hylättyjä hakemuksia. Mitä vitun saatana vittua nyt oikeesti Suomi? Ja tää justiinsa. Miksi arvokkaita veronmaksajia palautetaan? Ja sitten ystävät ja kaikki muut on jääneet Suomeen. Mitä vitun saatanan helvetin vittua? Tällaisesta meidän pitäisi osoittaa mieltä eikä mistään olemattomasta ilmastonmuutoksesta nyt ihan oikeesti. Ja tässäkin selostetaan, että se oli painu islamistiryhmää, joka taistelee Somaliassa maan väliaikaishallintoa vastaan. Tämä, joka oli tullut Suomeen ja joka nyt laitetaan takaisin Somaliaan, niin se oli tullut kaapatuksi ja pahoinpidellyksi ryhmän toimesta. Ei jumaa vitun lautaa. Palautuspäätöksen syynä oli se, että Najeb oli unohtanut käydä ilmoittautumassa poliisilaitoksella kerran aiemmin. Ja se oli ollut kipeänä silloin, kun se unohti käydä. Voi saatana! Yksi kerta. Tää on just tätä saatanan byrokratiaa ja ne lukee noita saatanan lakeja ja sitten ne ei kato sitä kokonaistilannetta, että noin vaan rikotaan kaikki ystävyyssuhteet ja kaikki tämmöiset, työsuhteet ja ihan kaikki. Koska se laki on niin vitun paljon tärkeämpi. Hätä ei kuulkaas lue lakia. Meillä on Suomessa työvoimapulaa ja eläkkeetkin on uhattuna, että kyllä täällä pitäisi antaa olla semmoset, joilla on työpaikka, jotka maksaa tähän maahan veroja. Mut ei. Laki on niin vitun paljon tärkeämpi, että Suomi pitää tuhota niiden tähden. Siis ei jumaa vitun lauta. Ja siis sillä on työpaikka ja se on tehnyt useampia hakemuksia, ei lupaa. Sillä oli ollut kämppä, vaimo, työpaikka ja niinku... Voi vitun jumalauta saatana, helvetti vittu paska perkele vittu jumalauta saatana. Ja se on siis jo palautettu. Viime viikolla tästä nauhoitushetkestä se on jo palautettu. Tää tyyppi pitää saada takaisin Suomeen. Ei sillä, että mä olisin monesta muusta samaa mieltä, mutta tää tyyppi pitää saada takaisin Suomeen. Ihan siis kaikkien oikeustajun vuoksi. Take Najeb back. Siinä meille uusi iskulause. Sanotaan tää asia nyt ihan semmosena kuin se on. Greta Thunberg on pelkästään pelinappula. Ja se, että ne käyttää alaikäisiä lapsitähtiä oman asiansa ajamiseen, niin se on jo aika arvelluttavaa. Eli kun mitään oikeeta paniikin arvoista ilmastonmuutosta ei oikeasti olekaan, niin sitten paniikissa omien aatteiden oikeuttamiseksi käytetään lapsia. Sinällään se on taktiikkana ihan hyvä, koska kuka nyt semmoista lasta menisi kritisoimaan ilman, että se saa paskaa niskaansa? No, Trump on tietenkin semmonen, joka ei tästä piittaa, koska se on saanut paskaa niskaansa jo ties kuinka kauan. Ei sillä, etteikö tää ilmasto-ongelma
jos semmoista nyt ylipäänsä on, ja jos ihminen nyt yksin omaan on syyllinen ilmastonmuutokseen, ja jos ihminen voi sille tehdä yhtään mitään, niin ei sillä, etteikö tämä virallisen totuuden mukaan olisi suotava huolenaihe. Mutta jos me halutaan vähentää saasteita, niin miksei ne mene Kiinaan? Miksei ne mene kiinalaisilta vaatimaan, että hei, vähentäkää vaikka sitä hiilen käyttöä. Semmostakin huhuamaan kuuluu, että Gretan äiti olisi ollut näyttelijä ja että se käyttäisi vaan näyttelijän taitojaan tuolla YK:ssa, missä se nyt sitten huutelikin tässä viime aikoina. Mä en nyt siis pohjusta näitä mun väittämiä mihinkään yksittäiseen lähteeseen, vaan ihan siihen, että yleisesti ottaen. Mä en jaksa uskoa mihinkään semmoiseen, millä syyllistetään yksinomaan länsimaalaisia. Mun mielestä mä oon vittu ansainnut sen kaiken, mitä mulla tässä on. Enkä mä jonkun pikkutytön takia lähde takaisin kivikaudelle. Siis oikeesti se on 16-vuotias ja se näyttää 10-vuotiaalta. Tyypillinen autisti. Paljon tietoa yksittäisestä aiheesta, mutta ihan helvetin huonot sosiaaliset taidot. Ei mitään käsitystä vielä sosiaalisista dynamiikoista. Ja nämä aikuiset ja sen vanhemmat hyväksi käyttää sitä, sen tietämättömyyttä. Loistavaa. Mitäköhän se sitten aikuisena pohtii, kun se tietää, että sitä hyväksi käytettiin? Sillä on edessään vähintään yhtä suuret parinkympin kriisit kuin mitä mulla on ollut. Ellei isommat. Sit sitäkään mä en meinaa tajuta, että tonne oven saattaa joskus tulla tyyppejä, jotka soittaa ovikelloa ilman, että mä olisin kutsunut ketään. Viimeksikin joku idiootti meni tohon soittaa ovikelloa ihan vaan silleen, että mä olin jo niin kuin passiivisuudellani ilmaisu, että mä en oo kutsunut ketään, painu helvettiin tai tapa itses. Mut se vaan koputti ja soitti sitä ovikelloa joku 15 minuuttia ennen kuin se häippäs. Ja siinä vaiheessa, kun mä olin vihdoinkin vaivautunut nousemaan ylös ja katsomaan, että kuka vittu siellä on, niin siellä ei ollut enää ketään. Iso kysymys tässä kuuluukin, että miksi se halusi just mun luo? Miksi minä? Mitä minusta halutaan? Mähän on tämmönen yksinäinen sinkkupaska nobody mikäliä. Miksi pitää jatkaa sitä koputusta, kun on tehty jo selväksi, että ei ketään tuntematonta tänne haluta sisään? Mistä toi asenne tulee? Onneksi tätä ei tapahdu läheskään joka kuukausi, mutta kun se tapahtuu, niin minkä vitun takia? Joskus aikaisemmin tänne kyllä tuli semmosia kaupustelijoita, jotka oli myymässä näille osakkaille tämmösiä kylpyremppoja tai tämmösiä. Niin kun mä avasin niille oven, niin mä ihan vaan kysyin, että mitä te haluatte. Ja siinä vaiheessa, kun mä paljastin, että mä oon pelkästään vuokralainen täällä, niin oli silleen, että okei, ei tää koske sua. Mut siis mä oon edelleen sitä mieltä, että oman kodin pitäisi olla semmonen paikka, missä pitäisi voida elää niin kuin autiolla saarella ilman, että kukaan kutsumaton tulee niin kuin noin luvatta. Oman kodin pitäisi olla nimenomaan se paikka, jossa ladataan akkuja kaikelta siltä paskalta, mitä tämä yhteiskunta suoltaa meidän päälle. Semmostakin vähän veemäistä uutista tässä on vaihteeksi HSL:ltä, että HSL olisi nyt lopettamassa myyntipalkkioiden maksamisen R-kioskille. Tämä siis käytännössä tarkoittaa sitä, että kun R-kioski ei ole muutenkaan pystynyt kattamaan HSL-toimintansa kuluja näillä myyntipalkkioilla, mitä HSL on maksanut. Niin tämä siis tarkoittaa vaan sitä, että lippujen saaminen tulee entisestään vaikeutumaan. Ikään kuin se ei olisi tarpeeksi vaikeeta muutenkin. Näitä automaatteja ei ole läheskään joka paikassa ja usein ne on sökönä. Ja tämä HSL:n päätös tulee nyt johtaa vaan siihen, että jonot automaateilla tulee kasvamaan. Lipun ostaminen ylipäänsä, niin miksi sitä vaikeutetaan, jos halutaan koko ajan lisää asiakkaita? Mitä vitun helvettiä HSL? Semmostakin viestiä mä oon kuullut, että Tampereella, jolla on käytössä erilainen systeemi, niin siellä toisin kuin HSL:llä, siellä on voinut jo pidemmän aikaa ladata se oma matkakortti netin kautta. HSL:llä. Mä en voi tätä ladata vieläkään vuonna 2019. Kuulennolle päästi jo 69. Mutta HSL:llä ei nettilataus, ei ikinä tule onnistumaan. Kyllä se nyt sanomattakin on selvää, että hesalaisilla ja pääkaupunkiseutulaisilla on kiusanaan tämmöinen hyväksikäyttömonopoli. Sitten joillakin ihmisillä on ihan oikea ongelma sen suhteen, että ne ylianalysoi. Siis oikeasti ylianalysoi. Paljastamatta tässä nyt kenenkään yksittäisen henkilöllisyyksiä. Niin mä oon ollut semmosissa tukiryhmissä, joissa niinku osa niistä jäsenistä on silleen, että
kun niiltä kysytään jotain, vaikka just semmoista, että mitä sulle nyt kuuluu tai miltä susta tuntuu. Niin jumaliste, ne miettii sitä yhtä ensimmäistä vastaustaan varmaan 2 minuuttia silleen, että no ja mulla on vähän semmonen, siis vittu oikeesti ei sitä jaksa kuunnella, kun ryhmän pitäisi edetä ja pitäisi mennä vittu seuraaviin tehtäviin ja niin poispäin. Joo, kyllä mäkin kuulun autistisiin, mutta siis jossain vaiheessa sun pitää oppia niinku vastaamaan ytimekkäästi, ihan silleen, just niinku sitä mitä sulle tulee ekana mieleen, eikä niinku, no kyllä sä tiedät. Vastaat vaan mitä sulle tulee ekana mieleen, etkä rupee miettimään, että mikä nyt olisi sopiva vastaus. Kaikki vastaukset on ihan sopivia ja sitä varten sillä ryhmässä ollaan. Come on! Ja sit kun sä joudut tämmösissä olemaan niin, että sä joudut herää kukonlaulun aikaan, niin hyvä ettei siinä nukahda, kun toinen miettii vaan sitä, että mikä nyt olisi sopiva vastaus sille, että mitä mulle kuuluu. Voi vittu oikeesti, ei sitä niinku. Yhtä hyvin mä voisin jäädä kotiinkin, mut sit mä en sais tukiakaan. Ja sit mun pitäis taas muuttaa mutsin luo. Ja sit mun elämä menis taas päin helvettiä. Kun mä siltä mutsin luota pääsis mihinkään. Koska ajokortin hankkiminen on niin saatanan kallista. Koska kukaan Suomessa ei vittu välitä. Ehkä mullakin saattoi olla pienenä yhtä huono sosiaalinen itsetunto ja mäkin saatoin miettiä, että no okei, nyt kun mä muistan, niin mä olin aika sulkeutunut pienempänä. Mut siis kun sä tuut vanhemmaksi, niin sä alat vähitellen tajuta, että ei tässä oikeesti ole mitään hätää ja kaikki virheetkin voi ottaa enemmän tai vähemmän silleen huumorilla. Ja sitä paitsi mitä kauemmin sä jatkat ylianalysointia, niin sitä pidempään sun seurassa oleminen on sen verran ärsyttävää, että ei kukaan jaksa sua. Kukaan ei tietenkään halua sanoa sulle, että mistä se ongelma johtuu, että sulla ei ole kavereita, mutta tää nyt on vaan näitä valitettavia elämän tosiasioita. Nyt kun itse asiassa tuli tästä aiheesta puhe, niin jos mä saisin päättää, niin mä päättäisin, että kaikissa tämmöisissä tukiryhmissä olisi ensimmäisillä tapaamisilla justiinsa sitä, että koitetaan saada vähän sitä ylianalysointia pois. Mutkat suoriksi ja eteenpäin. Ja mä oon itekin saanut todeta, että mitä kauemmin sä ylianalysoit sun vastausta, niin sen vaikeammaksi se vaan menee. Oikeastaan sama pätee deittaamisessa, että et 2 viestiä korkeintaan sille tytölle ja sitten vaan sanot, että tai kysyt, että haluisit sä joskus tavata mut. Jos ei se siihen vastaa, niin heti seuraavaan. Ei ole yhtä täydellisen oikeaa vastausta, vaan on miljoonia mahdollisesti oikeita vastauksia. Etkä sä koskaan ehdit tutkia niitä kaikkia sun elämässä aikana, joten antaa mennä vaan. Se, että tekee jotain, on aina parempi kuin jos ei tee mitään. Paitsi jos on pitkäaikaistyötön ja osakykyinen. No mut eipä kai tässä sitten taas muuta kuin, että näkemisiin, kuulemisiin ja asiasanomisiin.